Joo, se on tiistaa aamu, kyllä on siinä 10 pinttaa ja asennella tähän kakkoskonnelle nyt Flash Playeria ja Google Chromea ja tuommosia perusohjelmia. Tähän joku on kysynyt, että kassanko minä konnetta, niin kyllä jos osaat tuopia ja kotelun, niin voi minä pientä korvasta vastata aina kassalla konnetta, että pari 30, niin sillä minä kassoon konna ja tuota. Asennan Windowsit ja sun muut mitä haluu. Vai mitä sanon, ne on ruuat? Kyllä minä tiedän, että sinäkin haluat kahvia. Kyllä minä tiedän, että sinä kahvia haluaisit, niin. Oot sinä semmonen ukko kuule. Tuossa. Katopas Bruno, mikä tiedä on. Kato. Perkele. Ai. Pyykit laitetaan kolmasen ja sitten lähdetään tuonne Solille ja kylälle ja se on muuten ihme systeemi tämä pesutuma. Tämä on, toimii 2 kertaa 1 euro. Niin, nyt kun sä rupeat pesemään pyykkiä, niin jos näet tätä vipua muista laitto ylös, niin ykkösasento. Minä en ymmärrä, että miksi tämä ei aina voi olla, että siinä on virta piellä. Niin tätä jos et muista laitto ja pistät rahat sisään, niin se imassa on, niin sinä et pesu ei ala. Nyt mulla imassa sen 2, nyt minun piti hakea kottoa piti hakea uudet 2 euroa. Elikkä sinne mä 2 euroa taas hukkaan. Nyt lähtee vasta pieleen sitten. Mutta sinne meni tuossa 2 euroa. Vittu, minähän lekaan kohta kotto, niin otetaan hyvitystä perkele. Kyllä sieltä rahat suahan pois, että... Joo, kävin postissa. Sieltä oli muumipapalta Vittulasta tullut tuossa Vittulasta paketti. Ja siellähän oli nuuska lähetys. Siinä Odeis Extreme. Odense Extreme ja Knox Stark. Mikäs tämä on? Lundgrens. Scruff White Stark ja Scruff Odense Extreme. Extreme Goldia, kun se tuo. Odense Extreme Lakritsi. Lakritsia. Tuossakin Odense Lakritsi ja White Portition. White Rye Portion. Lakrits. Kruunan originaalia. Offroad White Rye. Kylläpä tuli hyvää nuuskasetti. Iso kiitos. Iso kiitos muumipapalle Vittulle. Ja tämä on hyvä Odense Extreme. Lakritsin makuun. Tuota minä olen nyt käyttänyt. Siinä löysin tuosta toiselta kirpputorilta löysin nyt niin piikiis. Tämä on vanha musiikki. Piikiis. 2 euroa ollut. Hyväkuntoinen levy. Siinä on kengättömiä hippejä vittu. Kyllä ne on nuokkiäijät, kuule niin nuo äijät, niin kyllä ne on nuokkiäijät, niin ne on kuule pillua asuanut niin paljon, että sitä ei kuule uskokkaan. Pörröpiät. Mulla menekin aina kysellä, kun näkyy nuuskapilta, myytkö, niin en minä näitä myyjä, enkä varsinkaan lahjoituksia, että niitä ei myyä. Että ihan oman käyttöön tullut nämä, että oman käyttö. Chattadadai! Chattadadai! Kahtelin tuossa jättänyt vanhoja chattiruletti-videoita, niin pitää laittaa tämä video loppuun muutaman pätkän. Niitä voisi tuossa jossain vaiheessa tehdä lisseen. Lisseen niitä chattiruletti. This is a turkey dance, we are dancing pizza dance. This is pizza dance, this is pizza dance.
Motherfucker, what are you doing? You have meeting, Turkey pizza meeting. Are you baking pizza with your friends? What? What the fuck? Are you Chuck Norris? Are you Chuck Norris? Hey Chuck, what's up? Chuck, what are you doing here?